Heippa! Ja nyt olisi aika perinteisen joululahjon esittelyvideon. Mä teen näitä ihan sen takia, koska ne on mun mielestä tosi kiva ja muistaa mulle itselle, että mitä mä oon minäkin vuonna saanut. Että tässä ei ole mikään tarkoitus niin kuin oikein näyttää, että kattokaa mitä mä oon saanut, vaan tää on niin kuin mulle itselle. Mut eikö lähdetä katsoa mitä mä oon saanut? Aloitetaan vaikka karkeista, koska niitä mä sain tänä vuonna yllättävän paljon. 2 sisuaskia. Marmelaadeja. Salmiakkia. Suklaata. Kiitos veljeni myös valkosuklaata. Se on löytänyt maidottomana kaupasta, joten menee testiin. Voin sanoa, että mä oon halunnut maistaa tätä kauan, mutta mä en oo viittinyt avata tätä ennen kuin mä kuvan tämän videon, ettei tää rasia näytä kamalalta. Ja viimeiseksi nämä karkat, eli suklaakynttilät, jotka ovat 2 ja 3, eli mun suoraan syntymäpäivä. Sitten te ehkä näettekin täällä vieressä. Mä sain tämmösen tosi ihanan valopuun. Sitten täältä löytyy muumiheijastin. Täällä on tämmöinen jonka sisällä on Sivellin. Nää on mun parhaalta kaverilta. Nää 2 juttua. Dödyä. Kynsilakkaa. Haisukynttilöitä. Muutama kappale. Siis täällä on 4. Korjaan 3. Tää tyyny, missä saa vaihtaa näitä niin kuin toisinpäin. Sitten 2 T-pussin alusta. Nää on mummen maalaamia. Kannu, jonka pohjassa lukee Roosalle jouluna 2018. Ja tää on myös mummen maalaama. Tää on asia, mitä mä oon halunnut jo kauan. Elikkä magneettitaulu. Siis mulla on magneetteja, mutta mulla ei ole niille paikkaa. No itse asiassa tällä hetkellä tossa patterit, mikä tuolla takana on kiinni. Eihän ne sieltä mihinkään näy. Joten nyt mä saan mun magneetit esille. Sitten tää on tämmönen pieni rasia, jonka sisällä on niin kuin niin nätti kaulakoru. Tää on äitiltä. Tänä vuonna tuli saatu vaatteita, sukkia, sukkahousut. Ja mä en tiedä, kuinka te näette, mutta tässä on tähtikuviota tässä sukkahousuissa. Eli vähän erilaiset sukkahousut. Sitten tämmöinen todella pitkä neula, tai siis tää on tosi vaikea näyttää. Tää on siis niin kuin lyhytmallinen, mutta tää niin kuin jatkuu tälleen tosi pitkästi. Tää voi kietoa niin kuin ympärille, tai sitten tätä voi laittaa niin kuin päälle ja tehdä tästä niin kuin kaulahuivin tästä loppupätkästä. Tuupihuivi. Ja toinen tuupihuivi. Ja 2 perus ihan polopaitaa. Ne oli siis yhteen pakattuna, mutta mä otin ne irti siitä pakkauksesta. Sitten mut löytyi vielä tämmönen pieni pussukka, jossa on 3 eri meikkituetta. Niin, ja tää pussukka on kala! Poskipuna. Mä en nyt rupee avaamaan näitä. Mä olen katsonut ne sävyt, mutta mä en nyt tässä videolla alkaa avaamaan näitä. Kulmaväri. Mulla ei koskaan ole ollut kulmaväriä. Että ehkä tämmönen nyt testiin. Huulipuna, joka on tosi tämmönen neutraali värinen. Eli tällaista muuta ei löydy. Viimeisellä meillä on tämmönen boksi, minkä siis boksinkin mä oon säästänyt, koska tää on niin nätti. Ja tää on mun tädiltä, tää boksi. Täällä sisällä on aivan älyttömän ihanan tuoksusta saippua. Sitten täältä löytyy 2 ihanaa piparkakkumuottia, jotka varmaan ei kyllä näy tässä niin hyvin, mitä mä haluaisin. Noin ja noin. Ehkä se vähän edes näkyy.
musiikki tiedetään olevan mulle tärkeä asia. Sitten täällä on rannekoru ja kaulakoru. Ja näissä koruissa on hoitavia kiviä. Tässä tämä video nyt oli. Toivottavasti tykkäsitte. Ja me nähdään ensi videossa. Heippa!